vierailulla. Haastatellaanpa sieltä. Mitäs teille kuuluu? No mitenkäs se nyt kuuluu? Ei kuulu muuta kuin tämä sinun tyhmä äänesi. No mitenkäs tämä, eikö täällä ole nyt loma edessä, eläkepäivät ja muut? No joo, no eiköhän siinä mennä ylös ulos lenkille, jos vaan jaksaa. Kukas herra tasavallan presidentti teille vieressänne on? Onko tämä Jyrki Katainen kenties? Se ei ole Jyrki Katainen, se on näitä perussuomalaisia, joita on leimattu rasisteiksi, mutta aika skini luukki hänellä on, mutta tuo takana on tämä Markku Uuspaavalniemi, kuvataan häntä, siellä se hymyilee. Uusis, joo. Uusi Paavalniemi, joo. Mutta herra tasavallan presidentti, mitä mieltä olette nykyisestä perussuomalaisten jytkystä? Oli se melkoinen jytky, katsotaan saadaanko tällä tämä Suomen sisäpoliittiset ja ulkopoliittiset asiat kuntoon. Me lopetamme tähän näin. Kiitoksia. No kiitoksia herra. Näin epävirallisesti kun emme kuvaa enää, niin mitä mieltä olette että Eevan kanssa tästä, vai onko Tarja parempi kuin Eeva? Tarja on ihan mukava tyttö, vaikka on aina punainen hiusväri. Ja sitä lähetin vuoden punaiset hiusvärit hänelle syntymäpäivän lahjana. Mutta kun tää Eeva on vähän niinku kärtynyt, mutta kun se on tämä presidentin status pidettävä puhtosena, niin se pitää sitten, tietenkin olen myös kristitty mies, niin haluan pitää kunniassa tätä vanhoillista konservatiivista kristillistä arvomaailmaa, mikä on niinku kuuluu näihin perussuomalaistenkin. Että siis lähdet tämän liberalismin puolelle kuitenkaan? No en minä lähde muulloin kuin diplomaattisista, poliittisista syistä välillä on pakko mennä, mutta minä yritän pysytellä sellaisella kiikukaakulinjalla, että välillä olisi kuitenkin totuudellinen pohja. Mites, ovatko kaikki Nobelin palkinnosta menneet rahat jo käytetty? No nehän meni tämä kattavin sodan rahoittamiseen, jotta pääsin uuden Nobelin rauhanpalkinnon siitä hommaa. Kun minä neuvottelen ja sitten tämä YK ja NATO-hommat ja muut täytyy neuvotella, niin kyllä se sitten hoituu. Mutta herra tasavallan presidentti, eihän teillä ole arvovaltaa enää neuvotella niitä asioita. Miten te olette päässeet neuvottelemaan niistä asioista? Se täytyy olla tällaisia ulkopoliittisia epävirallisia suhteita. Minä en olisi saanut sanoa, mutta... Tämäpä on epävirallinen lähetys, tähän ei kuvata. Ai tätä ei kuvata, joo. Sitten on hyvä, tuolla kuvataan sitten